Terve ja hyvää joulua. Joskus vuosia sitten katoin Farmari ASDF:n videoita oluen ja sahdin tekemisestä ja silloin vähän itsekin innostuin aiheesta, niin mä oon sitten opetellut oluen tekemistä mäskäämällä ja tässä on nyt lasillinen viimeisimmästä erästä tuommoista porter-tyyppistä tai stouttia, kumpaa se nyt sitten onkaan, oma resepti joka tapauksessa. Ja kaikkia mä oon nyt varmaan tehnyt vähän toistakymmentä erää tässä vuosien varrella erilaisia. Tätä kyseistä olutta, niin tää on vissiin 5. erä, mitä mä oon tällä reseptillä tehnyt. Se on ollut aika tumman oluen ystävänä, niin oon tykännyt. Ja se on vähän kehitetty niin oman maun mukaiseksi. Ja katsotaan tässä pätkä sitten tämän oluen tekemisestä tuosta syyskuulta. Tuossa terassilla sitä tein. Ja katsotaan vähän, minkälaista hommaa se oli. Olisi vähän oluen tekohommia. Siellä olisi reilu 5 kiloa mallasta rouhittu ja siellä on riisinkuoria seassa. Ei mene sitten ihan tukkoon. Täällä myös kattilassa olisi 20 litraa vettä ja siellä alkaa olemaan 72 astetta lämmintä. Ja. Se pitäisi nyt tökätä sinne tuo mallaspiippu. Tästä ei nyt oikein näy, mutta tää pitää nyt ensin säätää tuohon mäskäyslämpötilaan tuo. Se on sen takia vähän yläkantissa tuo lämpötila, kun se tuo maltaan lämpötila laskee vähän. Nyt pitäisi olla. Näkeekö tuosta mitä? Aurinko paistaa sen verran. 67. Nyt on hyvä määrä vettä, kun sitä pystyy näin sekoittamaan. Tässä pitää huomioida, että vesitilavuutta on aika paljon tämän mallasastien ulkopuolella, niin pitää olla riittävästi vettä tässä vaiheessa, että ei tämä mallaskasa jää liian kuivaksi. Ekoilla kerroilla, kun mä oon tällä kattilalla tehnyt, niin ei ollut tarpeeksi vettä ja sitten se oli kyllä tosi hankala. Ei voi ihan suoraan luottaa näihin yleisiin ohjeisiin. Pitää aina löytää se oma toimiva resepti. Sitten jos tekee kattilassa ihan sellaisenaan, niin sittenhän se vesimäärä on ihan eri, kun se riittää se vesi, mitä on maltaan seassa. Tämä mäskäyskattila on tosiaan tämmönen Klarsteinin 30 litran kattila, vai oliko tämä 35 vai mitä tämä nyt on. Mutta mä oon tehnyt tähän sitten sähköjä vähän uusiksi. Tuolla on ensinnäkin tehovalintakytkin on 3-portainen. Ja sitten tuo virtakytkin on alkuperäinen. Se on siellä. Ja sitten mä oon laittanut tähän tämmöisen PID-säätimen. Se alkuperäinen säädin ei ollut oikein hyvä. Se oli ihan pelkkä termostaatti ja sitten se oli vähän kummallinen käyttää. Mun mielestä se vähän niin kuin sekoilikin ja se unohti asetukset sitten, jos otti vaikka hetkeksi johdon seinästä. Jos halusi vaikka siirtyä, niin sitten piti aina asetella kaikki uusiksi, mitä ollaan tekemässä. Ja siinä oli joku kellokin, mikä sitten muka niin kuin otti sitä aikaa mäskäyksestä ja keittoajasta, mutta ei sillä niin kuin. Sitten oli enemmän haittaa kuin hyötyä niistä ominaisuuksista. Mä rakensin tämmösen sitten. Tää taustalevy on sitä alkuperäisestä säätimestä purettu. Ja niin se oli niinku tasainen takalevy, että mä oon siihen sitten vaan asentanut tuon PID-säätimeen merkkivalo. Että oli tässä päällä sitten se varsinainen etupaneeli. Tuli aivan hyvä. Ja siellä on sitten puolijohdekontaktori, mikä ohjaa sitten noita vastuksia. Ja sitten siinä on 2,5 kilowatin vastusta. Niin. Tästä ne saa sitten niinku kolmosteholla on
kummatkin rinnakkain, eli 3 kilowattia. Sitten kakkosteholla on vaan toinen käytös ja ykkösteholla ne on sarjaan kytkettynä, se on 7,5 wattia. Niin se pysyy vähän paremmin tuo mäskäyslämpötila hallinnassa sillä. Nehän oli alun perin, tästä sai vaan valita, onko se 1,5 vai 3 kilowattia. Se oli tämmöinen kytkin, mutta se 1,5 kilowattiakin vähän liikaa tuohon. Se pysyy niinku tarkempana tuo lämpötila, kun saa pienemmällä teholla sitä lämmitettyä. Ja sitten se on, kun siellä on 2 vastusta sarjassa sitten, niin se pinta-ala on suurempi, niin ei tule sitä pistemäistä lämpöä. Niin nyt se toimii kyllä aika hyvin. Huuhteluvesikattila, mulla on tämmönen 15 litran kattila, jossa on siellä on lämpöantturi tuolla ja tuolla on tommonen termostaatti, joka ohjaa sitten tommoista pientä keittolevyä. Tällä mä oon mäskännyt joskus tällä systeemillä, mutta ei se oikein ollut hyvä. Liian tehokas tuo hella. Niin. Tai oli mulla siinäkin sitten semmonen muuntaja, että sillä sai laskettua vähän tätä hellan tehoa. Niin. Tällä on kyllä muutama satsi tehty olutta tälläkin. Tommosia 10-15 litran juttuja. Nyt meni vähän yläkanttiin, tuo unohtui vähän liian korkea asetusarvo, mutta tässä on nyt vielä aikaa jäähtyä. Alkaa olemaan ihan alueen väristäkin. Porteria tässä tehdään. Ja siitä tummuu koko ajan. Tähän puoli tuntia on nyt mennyt mäskäysaikaa, että vielä semmoinen tunnin verran tässä mäskäillään. Tapaa kierrättää näin, niin pysyy tuo lämpötila vähän niin kuin tasaisena kokonaan. Saisi olla kiertovesipumppu tai vierteen kierrätyspumppu, mutta ei nyt ole tullut semmoista laitetta. Pitäisi yrittää pitää tämä vähän semmosena tämä harrastus, ettei lähde ihan taas välineurheiluksi, mutta ei kai sille mitään voi, jos se lähtee. Ja varmaan se kierrätyspumppu sitten seuraavana tähän lisänä. Mutta huuhteluvesikatilaa pitäisi vähän kehittää. Mulla olisi siihen yksi aihiokin olemassa kyllä, mutta tällainen sähkökattila saisi olla siinäkin hommassa, että olisi PID-sääntö ja niin poispäin, mutta tehdään nyt tällä. Tässä on nyt 3 vuoden tauko ollut, kun mä oon viimeksi olutta tehnyt, niin vähän hakuses muutenkin tää homma taas. Mitäs meidän mittarit näyttää? 66,5. Joo. Hyvä. Noin 10 minuutin päällä mä koitan tätä vähän hämmentää. Ja sitten otetaan aina muutama kauhallinen tuolta hanasta vierrettä tähän päälle, niin pysyy ainakin lämpötilat kohdillaan sitten. Se on 66-67 astetta on niinku tavoitelämpötila. Tähän parin tunnin ajan, niinku 1,5 tunnin. Mulla on tässä lusikassa, no ei nyt varmaan tässä näy, mutta mä oon hionnut tuohon mitta-asteikon niin, että kun se laittaa tämän kattilan pohjalle, niin sitten pystyy sillä mittaamaan paljonko tuolla on nestettä. Eli se sopii tietenkin vain tähän kattilaan, sillä on tuo asteikko.
Niin ei tarvi niin paljon mitta-astioita käyttää kuin vesien kanssa. Joo, kansi kiinni. –17. päivä syyskuuta. On kyllä hieno ilma. Lähes täydellinen alueen tekokeli. Mukava tehdä tässä pihalla, niin ei tarvitse missään sisällä seisoskella. Keittovaihe on muutenkin mukava tehdä ulkona, kun 1,5 tuntia sitä keittää tuossa hyvällä teholla sitä höyryä tulee aika lailla, niin mukava, että se tulee suoraan pihalle sitten. Talvella toki vähän eri juttu. Niin. No niin, kattila on nostettu tuohon alas ja mallaspiippu on nostettu sieltä ylös. Se on siinä nyt valunut vähän. Tonne tulee tommonen välirengas vain, millä se seisoo tuossa kattilan päällä sitten tuo mallasastia, niin nyt on sinne vähän kuivahtanut ja huuhteluvesi on tossa. Ja sitä pitäisi nyt laskea sitten siitä läpi. Tässä oli muistaakseni jotain 11 litraa nyt sitten 90 vettä. Niin siitä niin ja sitten ruvetaan keittelemään. Tässä meillä on täällä nyt lämpötila. 67. Pistetään keittotehot päälle. Se on nyt 3 kilowattia ja siellä on teho varmaan jotain 80% on nyt niinku tuosta päidesäätimestä saatavaa niinku se keittotehon säädetty, jos sitten on niinku manuaalisesti sitten 80%, niin se on muistaakseni ollut aika sopiva tähän, niin se ihan kiehu ylitte, mutta kiehuu kumminkin reippaasti. Siltä on ihan hyvä tuo päidesäädin, kun sitä saa tuon manuaalikäytön säädettyä sitten kuitenkin vielä, että saadaan tietyllä prosenttiosuudella ajettua noita vastuksia, että muutenhan se olisi vain joku 1,5 tai 3 kilowattia ja se on vähän semmoinen, että 1,5 kilowatilla se ei ihan kiehu riittävästi ja 3 kilowatilla se ei pysy enää kattilassa tuo keitos sitten. Tuo sitten, jos on 3 kilowatilla ja 80%, niin mitä siitä nyt sitten tulee? Sopivasti. Ja sitä voi prosentin tarkkuudella tosta sitten säätää, vaikka keiton aikana niin että just kiehuu sillä hyvin, mutta ei tuu ylittää. No niin, pikkuhiljaa päästään kiehumispisteeseen. 96 näyttää mittari nyt. Tästä sitten 1,5 tuntia. 0,5 tunnin kohdalla lisätään ensimmäiset humalat ja sitten
ihan lopuksi vähän ennen kuin valmistan, niin sitten vielä toiset humalat ja sitten olisikin jäähdyttelyn aika. Mulla on tässä reseptissä 2 eri humalalajiketta ja niitä pitäisi sitten ensimmäiset punnita ja kohta on se aika, että ne lisätään tänne keittoon sitten. Mä käytän siinä tämmöstä humalapussia, niin se ei sitten, tai vähän helpompi sitten siinä loppuvaiheessa saada ne jämät sieltä pois. Nyt alkaa olemaan puoli tuntia kiehumisen alkamisesta kulunut, niin nyt sitten lisätään tuosta ensimmäinen humala satsi, eli katkerohumalat lähti sinne. No niin, viimeiset humalat on siellä, näkyykin tuolla pussissa. Siellä ne pyörii ja hetken aikaa vielä keitellään ja sitten ruvetaan jäähdyttelemään. Kuparikierukka tonne vain sekaan ja kylmää vettä hanasta ja sitten käymisastiaa ja hiivat perään. Semmosta. Sitten joskus kuukauden päästä näkee, onko se juotavaa. No niin. Nyt alkaa olemaan jäähtynyt. Siellä on kuparikierukka tuolla seassa ja se on nyt alkaa olla semmoista 30 asteista, niin saisi laskea käymisastiaa sitten. No niin, mä annan sille vähän vauhtia kauhalla, niin kerääntyy se sakka tonne keskelle sitten, niin se ei tule tuolta hanasta. Ainakaan kaikki. Sitten vaan hana auki. Tää on aika hyvä, kun se ilmastuu vielä tässä ilmalennon aikana, niin hiivalle sitten on happea saatavilla.